Eli ollaan päästy tänne yhteistyötilaan, ja yhteistyötilahan on, täältä löytyy näistä omista työpöytien kautta sitten itselleen suosikiksi tehty tämä toimintaympäristö, ja meillä täältä Haltista tallennusohjelma löytyy tallennusohjelma valikon kautta, ja tänne on ladattuna tämä SIP-tiedosto. Ja mikäli tarvitsee step by step, eli askel askeleelta olevaa ohjeistusta, niin täältä koulutusmateriaalit-osiosta. Ja mä olen pahoillani, että etäyhteyksien päässä katsojille tämä on vaikeampi nyt seurata, koska tätä ei ole kaikkea PowerPointeilla, mutta mikäli tulee jotain kysymyksiä, niin lähettäkää ihmeessä sähköpostia, niin myös tämän esityksen aikana vastataan näihin kysymyksiin. Tämä tallennusohjelma, tämä SIP-tiedosto, mikä tässä löytyy, niin siitä klikataan, jolloin se kysyy tätä, että onko, tai esikatselu ei ole mahdollista, sinun täytyy ladata tiedosto omalle koneellesi, jotta voit katsella tätä, ja sen jälkeen downloadataan se. Downloadaamisen jälkeen se löytyy täältä alareunasta, ja kun sitä lähdetään tarkastelemaan, niin siirretään se sinne haluttuun paikkaan. Ja tämä on se, miten se toimii nyt tässä THL-koneessa, mun koneessa, koska mulla on verkkoympäristöjä useita, niin teidän työkoneella tämä voi toimia paljon yksinkertaisemmin ja hiukan eri tavalla, mutta mikäli on jotain kysyttävää ongelmaa, niin olkaa ihmeessä yhteydessä. Tämän jälkeen, kun se löytyy sieltä omalta työpöydältä tai sieltä kansiosta, mistä se on, minne se on haluttu siirtää, niin sitä kaksoisklikkaamalla sieltä se antaa eteenpäin. Tästä voi tulla joitain tietokoneen turvaan liittyviä varoituksia, mutta niihin oikein vastaamalla, eli tässäkin tilanteessa halutaan kuitenkin avata ja jatkaa eteenpäin, jolloin se aukeaa siinä muodossa, mitä teille ohjeessakin luki. Ja täältä tämä HALT LTCF on se ohjelma. Eli nämä kaikki muut ohjelmat, mitä täältä löytyy tämän kansion alta, on sitä tallennukseen liittyvää tukimateriaalia, kuin myös sitä materiaalia, jolla sitä tiedostoa pakataan pienemmäksi näihin SIP-tiedostoihin, sekä myös, että miten sitä lähetetään eteenpäin. Ja sen takia oleellisen tärkeää, että mitään näistä ei nimetä eri tavalla tai poisteta, jotta tämä ohjelma toimii kunnolla. Sen jälkeen, kun lähdetään ensimmäisen kerran käyttämään, niin tämä SIP-tiedosto vielä täytyy purkaa, ja sieltä puretaan kaikki, ja sen jälkeen lähdetään vielä valitsemaan, että mihin se halutaan tallentaa. Eli sen jälkeen, kun olette sen purkanut sinne oman haluttuun kansioon, niin sen jälkeen se on vasta käytettävissä. Ja mulla on täällä jo ennakkoon valittuna tämä kansio, olen nimennyt sinne, eli tässä löytyy tämän päivän testi THL-kansio. Mutta tämän kansion te voitte nimetä sen toimintayksikön nimellä, kenen tietoja te tallennatte. Esimerkiksi jos kyseinen toimintapaikka tallentaa useamman toimintayksikön tietoja, niin siellä voi olla toimintayksikkö Heikki, toimintayksikkö Pekka, toimintayksikkö Kaisa, mitä nimiä te olette itse päättäneet käyttää, jolloin te helposti näette, että minkä alla löytyy ne tiedot. Ja nyt vihastään virallisesti tämän tallennusohjelman käyttöön jo. Täältä sitten continue, jatka painiketta painamalla. Ja tulisiko tässä vaiheessa jo jotain kysymystä vai? Esitä vaan kysymys. Joo, eli etäkatselijalta tuli kysymys, että onko mahdollisuutta harjoitella testiversiolla? Kyllä. Eli te voitte omalle koneelle tallentaa tätä
te voitte laittaa vaikka sinne oman kansion, testikansioon ja harjoitella sen tallentamista, harjoitella sen syöttämistä, harjoitella sieltä tämän tietojen viemistä THL:lle kaikkia, mitä te haluatte harjoitella. Itse asiassa sillähän tavalla mekin ollaan täällä THL:ssä tätä toimitettu. Sen jälkeen, kun ollaan näitä harjoituksia tehty, ollaan poistettu se sieltä kyseisestä tietokoneesta ja otettu uudelleen, tallennettu uusi ohjelma, jolloin pystytään uudestaan fressinä käyttää sitä. Ja jos sinne halutaan ne viralliset tiedot siinä vaiheessa tallentaa, niin sitä käyttää tässä apuna. Eli kun äsken opastin, miten tämä SIP-tiedosto tallennetaan omalle tietokoneelle, niin tässä kyseisessä tietokoneessa näitä aiemmin ohjelmia on ollut jo 7. Eli tämä oli 8, mutta mistään täältä sitä ei löydy erikseen. Ja sen takia on tärkeää nimetä se kansio, mihin se siirretään ja tallennetaan sillä nimellä, mitä te haluatte käyttää. Hyvä kysymys. Mutta continue. Nimikkeestä tai jatka painikkeesta lähdetään, ja se pyytää näitä kirjautumistunnuksia. Ja kirjautumistunnuksethan tuli tuossa äsken esityksessä esille, eli siellä on isolla kirjaimilla LTCFU ja sitten pienellä SER. Ja kovin monimutkainen on tämä salasana, eli se on precis sama. Nyt kun koko maailma katsoo mua, niin mä varmaan kirjoitin sen väärin. En kirjoittanut väärin, mutta tulee tämä huomautus, että ensimmäisellä kirjautumiskerralla täytyy muistaa laittaa se toimintayksikön numero ja nimi. Ja sehän täältä aukeaa. Ja maavalikko aukeaa ensimmäisestä aakkosesta aasta, ja sieltä löytyy toi Itävalta. Ja vielä me ei olla sinne kuuluvia, vaan ollaan itsenäisiä Suomen. LFTCR-koodi, eli toimintayksikön tunnus, kuten Saija teille sanoi, niin nämä tunnukset THL määrittää, ja ne tulee löytymään sieltä yhteistyötilasta sen jälkeen, kun me saadaan virallinen tieto näistä tutkimukseen ilmoittautuneista toimintayksiköistä. Nyt me voidaan määrittää etukäteen, että THL:n testiympäristö on tutkimustunnuksella 4806, ja se valitaan tuosta alasvetovalikosta. Ja tähän voidaan kirjoittaa se topikoodin tunnus, jos toimintayksiköllä on se, tai sitten tai sitä nimeä, mitä halutaan käyttää, ja siihen voidaan myös laittaa numeroita. Eli nyt meillä löytyy tämmöinen toimintayksikkö, kenen tietoja tänään tallennetaan, eli topi- tai nimitesti THL06, eli oikein hyvin erikoinen. Point prevalenssi päivä, tutkimuspäivä laitetaan se ensimmäinen päivä, kun toimintayksikössä on tietoja kerätty. Ja suositushan on, että toimintayksikön tiedot kerättäisiin saman päivän aikana, mutta isoissa toimintayksiköissä tämä on kovin haasteellista, niin silloin tänne tulee tallentaa se ensimmäinen päivä, kun on tehty. Muussa tapauksessa esimerkiksi hoitoon liittyvien infektioiden tallennus on kovin haasteellista tai mahdotontakin. Hyväksytään, ja nyt meillä on täällä alhaalla nähtävissä, että me olemme kirjautuneet tähän järjestelmään topi- tai nimitesti THL06 nimellä, ja meidän tutkimustunnus on 4806, ja maa on Suomi. Ja vaikka englannista tykkäänkin kovin paljon, niin suomenkielinen toimintaympäristö on se, mitä haluan käyttää. Eli application, ensimmäinen valikko, alasvetovalikko, language, kieli ja valitaan Finnish, jonka jälkeen ylhäällä olevat otsikot muuttuvat suomenkielisiksi. Ja sen jälkeen lähdetään täyttämään näitä tietoja. Me emme nyt halua muuttaa toimintayksikön nimeä tai tunnusta, mutta haluamme tallentaa sinne uuden lomakkeen, jolloin valitaan täytä muokkaa. Automaattisesti tähän tulee se tutkimuspäivä, toimintayksikön tutkimustunnus, ja sen jälkeen valitaan näitä tietoja. Yksikön omistaja on tällä kertaa julkinen,
ja siellä on sairaanhoitaja-apua saatavilla ympäri vuorokauden. Koko päivä toimisten sairaanhoitajien yhteenlaskettu lukumäärä. Nämä on nyt sitten ihan hyvin hiuksista vedetty. Ja tietoja sen jälkeen syötetään valitsemalla aina se haluttu osio sieltä ylälaidasta. Ja täällä pystyy liikkumaan puolin ja toisin, miten halutaan. Mikäli lähtee sieltä osiosta takaisinpäin, niin se ilmoittaa, että on tullut puutteellisia tietoja, jolloin ne tiedot voidaan sinne täyttää, mutta se päästää myös eteenpäin ilman näitä tietoja, koska nämä eivät ole niitä pakollisia. Ja tämä on hyvin mielikuvitukseton toimintayksikkö, eli täältä löytyy näitä palikkoja ihan tällä kertaa vain sen takia, että päästään tänne todelliseen, eli siihen asukkaan lomakkeen demoamiseen. Ja täältä te löydätte, että on osioita, missä on ruutu, pystytään valitsemaan useita. Ja on osioita, joissa on pyöreä, joista pystytään valitsemaan vain toinen. Mutta käytettäessä huomaatte, miten ne valinnat menee. Ja mikäli teillä tulee ongelma sen kanssa, että te ette löydä sitä oikeaa vaihtoehtoa, mitä te olette valinnut, niin Saijalta ja minulta apua kysymällä, konsultoimalla päästään eteenpäin. Tästä eteenpäin päästään sillä, että joko sulkemalla tämän ruudun, se kysyy, että halutaanko tallentaa tietoja, valistetaan mielellään kyllä, mutta ne tiedot voidaan myös tallentaa täältä toimintayksikön lomake ja talleta muutokset osiosta. Ja sen jälkeen sitten se voidaan sulkea tämä näytöllä oleva ikkuna. Eli nyt meillä on yksi toimintayksikkö sinne tallennettu. Sen jälkeen voidaan tallentaa näitä asukkaan tietoja lisäämällä uusi. Ja tähän voidaan laittaa sitten niitä omia osastolistassa olevia tunnuksia. Ja tärkein täällä on tämä asukkaan tiedoissa tämä antibioottikysymys. Me ollaan pahoillamme, että tässä lukee otsikossa pelkästään antibiootti, mutta se koskettaa myös hoitoon liittyviä infektioita. Eli sieltä valitaan joko se, että on antibioottihoito, hoitoon liittyvä infektio tai molemmat. Ja mikäli valitaan molemmat, täytyy myös molemmat ikkunat avata ja täyttää. Mikäli valitaan vain yksi,
niin jos me ollaan valittu antibiootti, niin hoitoon liittyvä infektion ikkuna aukeaa, mutta sieltä ei pysty lisäämään uutta infektiota. Mikäli halutaan muuttaa tieto, niin helposti laittamalla pallura oikeaan kohtaan päästään lisäämään niitä tietoja. Tallennetaan antibiootti, valitaan lisää uusi antibiootti, valitaan antibiootti täältä listasta. Meidän antibioottina on tänään sitten vaikka siproksiini. Voidaan myös kirjoittaa tänne nimi. Pakollinen tieto, antibioottihoidon tyyppi, sairauden hoito tai profylaksia, antibioottihoidon syy. Ja tästä eteenpäin meidät päästetään tämä tallentaa, vaikka meillä olisi jäänyt kesken. Mutta niin tällä kertaa me halutaan tehdä ne valmiiksi. Aina kun tietoja tallennetaan, niin pääsee eteenpäin. Ja sen jälkeen me löytyy täältä tämä antibiootti. Sen tietoja pystytään muuttamaan, mutta niitä tietoja ei muuteta tätä kautta, vaan että sitten muuta tietoja kautta, kun päästään valitsemaan se potilas. Ja täältä voidaan sitten poistaa, jos on tullut väärä tieto. Siinä suhteessa, kun tuli kysymys, että voiko tätä kokeilla ja harjoitella, niin suosituskin on, että se olisi hyvä, että harjoittelette, koska mitä enemmän tätä tekee, niin sitä tutummaksi sitä tulee, koska tallennettavia lomakkeita tulee itse asiassa hirveän vähän. Yksi toimintayksikön lomake toimintayksikköä kohden ja sitten asukkaiden lomakkeita niin monta kuin niitä löytyy antibioottihoitoa tai hoitoon liittyvää infektiota. Ja aikaisemman tutkimuksen perusteella on 10%, eli jos ajatellaan, että 100 asukasta on ja 10 lomaketta tulee täytettäväksi, niin se on sen vertaa vähän, että mielellään haluaakin testata ja harjoitella useamman kerran. Infektiossa sama toiminta, pakollinen tieto, infektiokoodi. Ja täältä mikrobinimestä löytyy sitten tämä alasvetovalikko, eli sieltä löytyy myös ne vaihtoehdot, mikäli tutkimustulos ei ole käytettävissä tai sitä ei ole vielä tehty tai et tutkimustuloksesta on selkeästi, että löydetään joku mikrobi, mutta sitä ei olla pystytty määrittämään, mikä se on. Mutta tällä kertaa me halutaan valita täältä sellainen mikrobi, joka myös pakottaa meille antamaan antibioottiherkkyyksiä. Kuten mainitsin, niin se antaa sitten automaattisesti suoraan ne herkkyydet, mitä sitten tarvitsee täyttää. Täältä tästä hoitoon liittyvien infektioiden alkamispäivästä, mikäli täällä täytyy jotain muuttaa, niin se edellyttää sitä, että onko havaittavissa uudelleen sisään otettaessa. Mikäli näin ei ole, niin pystytään muuttaa sitä alkamispäivää. Mikrobejahan oli, että pystytään laittamaan näitä ihan useamman kappaleen näitä yhden infektiokoodin alla olevia, mutta infektiokoodia täytyy huomioida, että niitä pystytään lisäämään vain tänne 4 kappaletta. Sen jälkeen, kun me ollaan tallennettu tänne halutut toimintayksikön tiedot, halutut asukkaan tiedon lomakkeet ja ollaan valmiita ottamaan raporttia, niin mennään raportit välilehdelle, näytä raportti, jolloin meille tulee näkyville hetken päästä englanninkielinen raportti. Englanninkielisestä raportista, eli täältä ylhäältä löytyy toimintayksikön tutkimustunnus,
löytyy tiedot mahdollisesta asukasmäärästä, löytyy tieto, minä päivänä tutkimus on tehty, ja myöskin asukkaan lomakkeiden lukumäärä. Ja sen jälkeen täältä löytyy ne tiedot tästä infektiosta ja antibioottihoidosta sekä myöskin sitten mikrobiologisista löydöksistä jaoteltuna sen mukaan, mitä täällä löytyy riskitekijöitä. Ja tämä alin osa, joka voi olla teille ehkä vähän oudompi osa, on se toimintayksikön lomakkeen vastauksista. Lähdetään pisteyttämään sen mukaisesti, mitä siellä on vastattu. Ja näillä pistemäärillä se ei tässä vaiheessa aukene, mutta arvioidaan sen toimintayksikön infektioiden torjuntavalmiuksia. Ja tämä on merkityksellinen osio siinä vaiheessa, kun tehdään sitä eurooppalaista tutkimustuloksien vertailua, jolloin nähdään tutkimukseen osallistuvien toimintayksiköiden jakautumista, että mitä toimintoja erityisesti löytyy. Mutta tästäkin on nähtävillä se, että me tämän toimintayksikön heikkouksia löytyi tästä infektioiden torjunnan indikaattoreista sekä myös toimintaohjeista. Parhaiten täällä selkeästi oli asiat tässä kliinisessä hallinnoimisessa, eli lääketieteellisen hoidon hallinnoimisessa. Tämä lomake pystytään tallentamaan omalle koneelle tai tulostaa. Olisiko tässä vaiheessa jotain kysymyksiä noussut, tullut mieleen? Täällä olisi yksi kysymys, jos saa jatua mikrofonin. Lähinnä mietin sitä, että jos mä ajattelen meidän taloa, niin teenkö mä sen yleislomakkeen esimerkiksi koko Koskelasta, jossa on, tähän tutkimukseen tulee mukaan 11 yksikköä, vai teenkö mä joka yksiköstä erikseen sen? Joo, tämä on hyvä kysymys siinä suhteessa, että tähän vaikuttaa se, että miten te saatte niitä tietoja, koska hallinnollisesti eri organisaatioissa on tietoja kerätty isompana kokonaisuutena, josta löytyy useita eri osastoja. Ja jos täältä osallistuu vain yksi näistä osastoista esimerkiksi, niin on toki mahdollista, että raportoidaan sen koko hallinnollisen toimintayksikön tulokset. Ja silloin sitten vaan se huomioidaan siinä suhteessa, että kun suhteutetaan näitä tuloksia, että se on siinä analysointivaiheessa, että missä huomioidaan. Näin on aikaisemmissakin tutkimuksissa toimittu. Mutta on myös mahdollista tehdä niin, että jos on iso organisaatio, että toimintayksikkö kattaa useita pienempiä yksiköitä, niin pienemmät yksiköt voivat itse täyttää omien tietojen osalta toimintayksikön lomakkeen, jonka alla löytyykin sitten vain yksi tai mahdollisesti kaksi osastoa, jos silleen ajatellaan, että on esimerkiksi yhdestä talosta kyse, palvelutalosta, niin on mahdollisuus tämä tehdä. Ja tämä on oikeastaan teille sellaiseksi työkaluksi tarkoitettu, että miten te itse koette, että se palvelee teitä parhaiten. Nämä raportit, kuten te näitte, niin nämä on mahdollista saada sen toimintaa yksikkötasolla. Eli mikäli te haluatte saada hyvin yksityiskohtaista raporttia näistä toimintayksiköiden, pienempien yksiköiden asukkaista, niin silloin kannattaa ehkä tehdä sillä pienemmällä toimintayksikkötasolla. Mut että sille ei ole väliä sitten periaatteessa kummin tekee, koska meillä se jakautuu varmaan 3 päivää. Joo. Kysymys tuli, että onko sillä sitten periaatteessa mitään väliä, että kun jos tutkimuksen teko jakautuu useammalle päivälle, niin käytännössä ei. Ei ole mitään väliä, mutta te saatte itse sen päättää, miten se teiltä palvelee kaikista helpoita ja parhaiten. Ensimmäinen päivä kuitenkin tulee se, että mikä on, että jos ajatellaan, että 3 toimintayksikköä, yksi tekee 14 päivä, toinen tekee 18 päivä, kolmas tekee 20 päivä, niin 14 päivä on se ensimmäinen päivä, mitä sinne syötetään silloin. Voiko toimintayksikkö, jos se tehdään niin yhtenä konssina, niin tehdään täyttää sen toimintayksikön lomakkeen sitten, kun mulla on kasassa kaikki?
Joo, eli kysymys tuli, että voidaanko toimintayksikön lomake täyttää jälkijättöisesti. Ja tämäkin on mahdollista, mutta tallennukseen te tarvitsette siitä ainakin sen tiedon, mikä on se tutkimustunnus, eli tämä ensimmäisen sivun täyttö pystytään tekemään, eli valitsemaan maa, tutkimustunnus, kirjoittaa sille joku nimi ja se ensimmäinen päiväys sinne laittaa. Mutta näiden lomakkeiden tallentamisjärjestyksessä ei ole mitään, että et tarvitsisi ensin olla toimintayksikön tiedot tallennettuna ja sen jälkeen asukkaan, että siinä ei ole mitään väliä, että aikaisemmissakin tutkimuksissa on täydennetty näitä tietoja justiinsa, koska kuten te huomaatte sitä toimintayksikön lomaketta selatessa, niin siellä on paljon sellaisia tietoja, mitä ei välttämättä ole yhden tai kahden henkilön takana, vaan täytyy ottaa useammasta hallinnollisesta osasta selville ja käyttää tässä niin lääketieteellistä kuin hoitotyön asiantuntija-apua, jolloin teillä on enemmän aikaa kerätä sitä tietoa. Ja tänne pystytään muuttamaan niitä, lisäämään, täydentämään tietoja koko sen ajan, kun teillä on nämä lomakkeet itsellään käytössä. Hyvä. Ei ollut etänä mitään kysymyksiä lisää tullut. Hyvä. Eli nyt me ollaan kokeiltu avata tämä tallennusohjelma sillä tavalla, että otetaan se sieltä yhteistyötilasta. Ollaan muutettu kieli, lisätty tänne toimintayksikön tiedot, ollaan lisätty asukkaan tietoja, ollaan katsottu raporttia ja nyt me ollaan meidän toimintayksikössä valmiita. Me halutaan nyt meidän osalta sanoa, että kaput. Ja lähdetään viemään toimittamaan tätä tutkimusta sitten THL:lle. Eli täältä data ja vie. Ja sen jälkeen se antaa teille selata sitä kansiota, mihin se tallentaa tämän SIP-tiedoston, minkä se sitten tekee itse. Ja tämänkin takia on hyvä siinä alkuvaiheessa nimetä sellaisella teille tutulle nimellä se kansio, mitä te käytätte. Eli mullakin oli tämän päiväyksen ja testi THL-niminen kansio. Ja sinne sitten lähtee menemään. Ja sitten tulee tieto, että sieltä löytyy tällainen. Ja sen jälkeen OK:ta. Ja koska kerran mä olen vähän neuroottinen kaikkien asioiden suhteen, niin haluan myös tarkistaa, että sellainen löytyy. Ja kas kummaa, täällähän se ensimmäisenä on. Eli täältä löytyy tämä tiedosto, tästä löytyy tämä meidän tutkimustunnus, ja tällähän me valittiin tämmöinen hyvin kronologinen numero kuin 4806. Nimenä oli tämä topi- tai nimitesti THL06, ja sitten tästä löytyy tämä osio. Ja tämä SIP-tiedosto tällaisenaan lähetetään joko sähköpostin liitteenä tai sitten tällä toimintapalvelun kautta. Ja toimintapalvelun kautta, niin kuin Teemu teille kertoi, niin se vaatii näitä käyttäjätunnusta ja salasanaa, ja ne löytyvät tänään tästä yhteistyötilasta, niin pystytte sitten myös sitä käyttämään. Ja aina kun toimitte, niin kuin olette näiden käyttäjätunnuksienkin kanssa, niin ilmoitus meille sähköpostilla, niin me osataan lähteä etsimään, hakemaan näitä tuloksia. Ja siihenkin auttaa se, että mennään takaisin tähän yhteistyötilaan, niin täältä löytyy nämä osallistuvat tahot. Niin meille, jos ilmoitatte kaikki toimintayksiköt, ketkä ilmoittautuu, mutta myös sitä aikataulua, mitä suurin piirtein on ajateltu, ei tarvitse olla päivätasolla. Jos tiedätte viikkotasolla, se on erittäin kiva, mutta täällä on jo muutamilla kuukausitasolla, eli löytyy lokakuuta, marraskuuta, niin me osataan myös tietyllä tavalla odottaa ja katsoa, miten teiltä löytyy näitä tietoja. Ja miten te sitten näiden toimintayksiköiden rekrytoinnissa, siihen on tullut kysymys, että missä vaiheessa vielä saa tulla mukaan, niin siinä vaiheessa saa tulla mukaan, kun löytyy se oma innostuneisuus. Eli meillä ei ole mitään semmoista takarajaa muuta kuin, että mielellään tutkimus tulisi suorittaa marraskuun loppuun mennessä ja nämä tallennetut tiedot toimittaa meille joulukuussa, niin me saadaan kaikille sit yhteinen raportti tästä alkuvuoden paikkeilla. Eli vaikka teille ensimmäinen päivä marraskuuta yksi toimintayksikkö takahikiästä ilmoittaisi, että he haluaa ehdottomasti tulla mukaan, niin tervetuloa vaan.
Sitten lisätään tänne toimintayksikköön nimi ja THL antaa toimintayksikölle tutkimustunnuksen, jolloin pystytään se tekemään. Et semmoista takarajaa ilmoittautuneille ei ole ja toivottavasti se auttaa teitä myös tässä rekryämisessä, koska nyt varmaan syksy on ohjelmaa täynnä monen asian suhteen. Olisiko nytten herännyt jotain kysyttävää? Mitään neuvoja kaipaisi? Siinä tapauksessa me halutaan kiittää osallistuneille, jotka osallistuivat paikan päälle ja etänä seuraaville. Kiitos ja palaamme asiaan.